Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen Ahvenanmaan demilitarisaatiosta. Tai pikemminkin siitä, miksi se demilitarisaatio pitäisi purkaa. Tässä Ahvenanmaan tapauksessa demilitarisaatio siis tarkoittaa sitä, että Suomen puolustusvoimilla ei ole oikeutta viedä aseita, sotilaita tai perustaa tukikohtia Ahvenanmaan alueelle, ne ei tietysti ole kellään muullakaan, mutta niin kuin me tiedetään, niin tuo itänaapuri on ollut hirvittävä huono noudattaa tämmöisiä sopimuksia, erityisesti viime aikoina. Nyt kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja Suomi lähestyy NATOa, niin myös tämä turvallisuuspoliittinen keskustelu on ymmärrettävistä syistä kiihtynyt. Ja aina kun näin tapahtuu, niin se nostaa myös esiin kysymyksen Ahvenanmaan demilitarisoidusta statuksesta ja siitä, mitä sille pitäisi tehdä. Ja äh, nyt esimerkiksi eduskunnan puhemies Matti Vanhanen spekuloi asialla ja äh, perinteitä kunnioittain Ahvenanmaan maakunnan Maaneuvos Veronika Tönruus tyrmäs ajatuksen ihan suoralta kädeltä ja, ja tota, tämä vastaus oli mun mielestä niin ylimielinen, että et, et, mä en tiedä, miten tämä oikein pitäisi kokea muuten kuin ihan suorana keskisormen heristämisenä suomalaiselle. Törnus nimittäin sanoi, että jos jotain tapahtuu Ahvenanmaalle näin niinku sotilaallisesti, niin Suomen velvollisuus on lähettää armeija tai mitä tahansa tarvitaankin Ahvenanmaalle, mutta ette voi tehdä sitä etukäteen. Eli käytännössä... Ää, Ahvenan maalaiset kokee, että Suomella on velvollisuus heitä puolustaa, mutta heillä ei ole millään tavalla velvollisuutta tulla vastaan tai, tai edes auttaa tämmöisiä, tämmöisiä mahdollisia puolustusprojekteja tai, tai operaatioita. Erityisen uh, alentuvata on suomalaisia kohtaan sen takia, että Ahvenan maalaisilla ei ole asevelvollisuutta. Heidät on uh, vapautettu tästä uh, muita kaikkia suomalaisia tai on suomalaisia miehiä koskevasta, äh, koskevasta velvollisuudesta, ja, ja siihen nähden on aika erikoista vaatia, että, että suomalaisten miesten ja, ja tota, äh, varusmiespalveluksen käyneiden niin on velvollisuus tulla äh, puolustamaan Ahvenanmaata, joka itse ei itseään, tai, tai ei tota, äh, käytä sotilaskoulutuksessa äh, omia äh, nuorukaisia. Ja se erityisesti sen takia tämä on pöyristyttävää. Mutta myös sen takia, että Ahvenanmaa nauttii erilaisista eri oikeuksista myös muuhun Suomeen nähden. Esimerkiksi nämä, tuota, Ahvenanmaan 1900-luvun alussa, vahvistetut itsehallintosäännöt, niin mahdollistaa esimerkiksi sen, että Ahvenanmaan ainoa virallinen kieli on ruotsin kieli, huolimatta siitä, että Ahvenanmaa on edelleen osa Suomea. Ja tämän vuoksi siellä myös tuota koko hallinto, myös valtiohallinto, joutuu toimimaan äh, paikallishallinnon kanssa ruotsin kielellä, ja kaikki kommunikointi tapahtuu sillä tavalla. Ahvenanmaalla on myös erityisasema EU-ssa, äh, erilaisia verovapauksia on heille säädetty tämän itsehallinnon äh, myötä. Mutta ei siinä vielä kaikki. Ahvenanmaata tuetaan kaikista maakunnista tässä Suomessa, tässä meidän maassa, siis Suomessa kaikista eniten. Ja kun katsotaan erotusta valtion budjetin tulojen ja menojen suhteen, että paljonko siis saadaan verotuloja ja kuinka paljon sinne maksetaan tukia, niin se on isoin noin 4500 euroa per asukas per vuosi. Kaikki muut maakunnat häviää tälle tulonsiirtoon. Himmelillä. ja se on, se on, erikoista siihen nähden, että on todellakin näitä, esimerkiksi näitä eri vapauksia tämän verotuksen suhteen. Esimerkiksi tuota, Ahvenanmaalaiset ei maksa äh, yleisradioveroa, ei ole apteekkimaksuja, rataveroa, katsastustoiminnan valvontamaksuja, energiaverosta valvontamaksuja, plus sitten asevelvollisuus, mikä on tietysti äh, verotuksellisesti aika Iso juttu, koska aina sukupolvi ei joudu, tai ainakin osa sukupolvea ei joudu käyttämään osaa nuoruudestaan tuolla armeijan harmaissa. Joten on aivan selviä etuja annettu Ahvenanmaalle tämän itsehallinnon puolesta. Ja nyt jos puhutaan ihan siitä demilitarisaatiosta, niin mun mielestä niin kauan kuin Suomella on velvollisuus puolustaa Ahvenanmaata, niin on myös syytä... Syytä antaa Suomen armeijalle, Suomen puolustusvoimille mahdollisuus valmistautua jonkinlaiseen äh, hyökkäykseen tai, tai tuota Ahvenanmaan puolustamiseen. Koska jos meillä ei ole mahdollisuuksia preppautua sitä varten, niin mun puolesta sitten <laughs> melkein että antaa olla. Ja teille, jotka ette ole niin, niin tuota, turposivistyneitä tai tämä asia ei ole teitä kiinnostanut, niin, niin katsotaan vielä äh, Ahvenanmaan geopoliittinen paikka tai geolokaatio. Tässä on Ahvenanmaa, eli aika selkeä tukikohta, jos ajatellaan Itämeren kauttakulkuliikenteen tai vaikka sotilasliikenteen hallintaan, puhumattakaan Pohjanlahdesta. Käytännössä tällä hetkellä, kun Ahvenanmaa on demilitarisoitu, niin me ollaan annettu keltainen A2 viholliselle, mahdollisuus tehdä maihin nousu tänne ja ottaa osa Ahvenanmaasta hallintaa, jolloin he pystyy perustamaan tänne tukikohtia ja valvomaan esi- tätä Itämeren liikennettä. Sen takia olisi aivan äärimmäisen tärkeää, että Ahvenanmaa demilitarisoitaisiin ja Suomi pystyisi perustamaan sinne sotilastukikohtia, merivoimien tukikohtia, jotta meillä on kyky puolustaa meidän omia rannikoita, mutta myös toivottavasti meidän äh, tulevaisuudessa meidän NATO-naapurinkin äh, ja NATO-veljen ja sisarusten ja siskojen tuota, äh, rannikko. Sen takia on, on täysin järjetöntä turvallisuuspoliittisesti antaa Ahvenanmaan olla demilitarisoitu alue, vaan nimenomaan, niin kuin mä sanoin, kun meillä on velvollisuus Ahvenanmaata puolustaa, niin meidän pitää tehdä se velvollisuus itsellemme mahdollisimman helpoksi. Ja mä pelkään sitä, että jos tämä ei demilitarisoida ja me ei perusteta tänne äh, toimivaa puolustusta, niin tuota, se voi olla, että Ahvenanmaalla kuullaan lähitulevaisuudessa kasakan nauroa. Ja, ja totta kai ne nauraa Pietarissa ja Moskovassa partaansa, että on ne tyhmiä ne suomalaisetkin, että niillä on tämmöinen strategisesti erittäin tärkeä paikka ja ne ei sitä millään tavalla valmistaudu puolustaa. Ja me ei kukaan tiedetä, kuinka monta airistohelmeä ja, ja, muuta tämmöistä tuota, ää, niin desanttien operointitukikohtaa Ahvenanmaalle on rakennettu. Mutta tähän kaikkeen peilaten siis, ää, sanon vielä, toistan vielä yhdestä itseäni. Niin kauan kun Suomella on velvollisuus Ahvenanmaata puolustaa, niin meillä tulee olla oikeus myös perustaa sinne sotilastukikohtia, merivoimien tukikohtia ja edesauttaa auttaa sellaista tilannetta, että jos kriisi eskaloituu, niin meillä on valmiudet, ettei me vasta sitten ruveta reagoimaan tilanteeseen, kun homma on, homma on tuota menossa nokkaanlyöntikilpailuksi. Siihen nähen tämä, tämä tuota Rousin, ää, näkemys, vaikka se onkin perinteinen ahvenanmaalainen näkemys, jossa katsotaan nokkavartta pitkin meitä niin mannermaisia suomalaisia ja hyvin alentuvasti suhtaudutaan meihin, niin mun mielestä tällaisen, tällaisen touhun aika on nyt ohi ja Suomen pitäisi ottaa itselleen se, mikä Suomelle kuuluu, varsinkin kun meillä ne velvollisuudet tähän puolustamiseen on. Melkeinpä samalla voidaan myös purkaa mun puolesta tämä Ahvenanmaa itsehallinto ja liittää Ahvenanmaa osaksi Suomeen. Saadaan sekin homma sitten pois päiväjärjestyksestä, päiväjärjestyksestä ja tämmöiset joutavanpäiväiset etuoikeudet sitten karsittua pois, koska meidän suomalaisten tulisi olla lain edessä myös samalla viivalla toisten kanssa. Mutta sen pidemmittä puheitta, ei muuta kuin onnea valtiojohdolle Ahvenanmaan demilitarisointiin. Jos sitä ei tehdä nyt, niin tehdään se sitten viimeistään ens hallituskaudella. Mutta ei mitään, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!